Terve ja tervetuloa taas Portugaliin suunnistamaan ja ollaan yhteislähtötreenissä Mira Norten kartalla ja osallistujajoukossa pääosin Helsingin suunnistajia ja suunta Jyväskylää. Tämmönen reipasvauhtinen yötreeni, että ei ollut varmaan kovin monella ihan niinku tarkoitus juosta ihan täysiä, mutta kuitenkin sillai reipasta, eli mulla ainakin itsellä oli tarkoitus mennä sellaisilla vauhtikestävyyslaktaateilla tää. Osa varmaan ihan kevyesti ja osa sitten täysiäkin, mutta keskimäärin varmaan jotain sellaista VK:ta. Eli täällä maastossa se tarkoittaa aika kovia kilometrivauhteja. Ja jos joku nyt huomaa, että mun ääni on aika karsee, niin no joo, on kipeänä. On kipeänä ja on vaan nyt niin paljon näitä videoita, mitä olisi kiva julkaista tuolta leiriltä, niin pakko se nyt on äänitellä, että ei tässä samalta odottaa, että pääsee laittaa näitä julkiseksi, mutta ykköselle oli 3 hajontaa. Mä lähdin tosta polulta, niin lähdin sillä pikkasen ehkä vaan porukan mukaan ja sitten aloin kuitenkin aika pian taas muistamaan, että joo, että voisi tätä karttaa lukea itsekin, että täällä on kuitenkin hajontaa ja sitten noita keltaisia alueita käytin, kun tää oli kisoista tuttu kartta, niin tiesi, että kartan pitäisi olla ihan laadukas ja toi oikealla oleva keltainen alue, mikä jäi just taakse, niin oli kyllä tosi selvä ja vasemmalla näkyy vähän mäkeäkin, niin tää oli sillä helppo löytää ja oli vaan aika märkä rasti, että siinä joutui heti kastelemaan kengät. Tietenkin eihän sitä varmaan olisi ollut pakko käydä tuolla, kun ei mitään emit-leimausta ole, mutta ei vitti juksata tämmöisessä tärkeässä yhteislähtöharjoituksessa. Jos olisi joku henkilökohtainen kevyt treeni ollut, niin en kyllä olisi varmaan käynyt. Muuten oli kyllä ihan hyvää täällä maasto-osassa, että ei ollut noita tollaisia kahluulätäköitä ihan hirveästi. Et joissain maastoissa täällä leirillä oli paljon enemmän tollasia. No niin kuin näkyy, niin jokaiselta ykköseltä jatketaan myös omalle kakkoselle. Sitä ei tietenkään suunnistaessa tiedetty, mutta paljon on lamppuja joka suunnassa ja oikeastaan ketään ei kannattaisi hirveästi peesailla. Todennäköisesti on menossa johonkin muualle kuin omalle rastille. Tosta oli ihan hyvä lähteä rastilta, kun oli heti toi ensimmäinen mäki, joka vähän ohjasi oikeaan suuntaan. Ja sitten oli toi poluylitys ja risteys siinä vasemmalla. Ja nyt tässä on tää yksi mäki, jonka reunaa koitan tässä vähän seurailla. Ja seuraava kohde olisi toi pieni kellertävä kumpare tuossa ihan pienen matkan päässä, eli aika lailla tässä. Mun reitti on tosiaan toi vihreä viiva, joka on tuolla vähän tommonen vahvempi kuin muut, ja muut viivat on sitten muitten liveloksiin reittiisellä ladanneiden reittejä, ja siellä taitaa olla kyllä suurimman osan reitit, mikä on ihan mukava juttu, helpottaa analysointia huomattavasti. Sitten tässä oli tää mäki oikealla, tosi selvä kohde, ja mäenreuna just tässä rastiväliviiva alla. No sitten nämä yksi mäki, ajattelin, että kierretään vähän sitä oikealta, että turha käydä siellä ihan mäen päällä, vaikka ei toi nyt olisi ollut paha mennä suoraan ylikään, että ei nää niin korkeita on nämä mäet. Mutta kierretään nyt kuitenkin, ja tässä oli joku toinen rastikin, että en tiedä autoiko sitten joitain tolle rastille tulevia vähän vahingossa tossa. Mutta joo, sitten olisi tämmönen laakea suppa-alue ja siellä onkin vettä sitten ihan kunnolla ja piti vähän kiertää, että oli kyllä tarkoitus mennä tosta suorempaan läpi, mutta ei jotenkin houkuttanut toi lätäkkö, kun ei tiedä taas, että mitä siellä veden alla on, niin kannattaa ehkä vähän kierrellä, jos on mahdollista. No sit kun lähdin sitä kiertelemään, niin ei ollut enää sellaista tarkkaa suuntaa kohti rastia, niin oli tässä vähän ihmeissä, että jos ei tässä pitäisi olla
rastiin. Ja no ei se kovin kaukana ollutkaan, että ehkä 10 metrin päässä seisoi. Ei vaan ollut jotenkin osunut lamppu tuohon heijastimeen tai huomannut tuota suppamuotoakaan ollenkaan. Veli painoi sieltä vauhilla eteen, niin se oli ihan mukava pääsi hetkeksi tässä pikkasen peesailemaan. Tälle välille niin alkuun piti vaan lähteä kompassilla, siinä ei oikein muu auttanut. Ja sitten tässä tulee noita mäkiä tuolla vasemmalla vastaan. Ja ne on kyllä tosi selkeitä kohteita, että kun täällä on muuten ihan tasasta, niin sitten kun tuolla on noita yksittäisiä mäkiä, niin niistä ei voi erehtyä. Tietenkin tällä pimeällä ne ei näy ihan niin kaukaa kuin päivällä, että päivällähän täällä on ihan naurettava helppoa välillä toi tekeminen, jos vaan oikeasti keskittyy oikeisiin asioihin, että näkee niin kauas ja noin selkeitä muotoja, mutta yöllä tää oli kyllä ihan oikeata suunnistusta. Ja kyllä se päivälläkin on, että jos tuntuu liian helpolta, niin sitten juoksee kovempaa. Ja sitten jos ei se onnistu, niin käy sitten lenkillä jatkossa ja sitten pystyy ehkä ensi kerralla juoksee kovempaa. Että mä en oikein allekirjoita sellaisia ihan hirveän herkästi, että olisi jotenkin liian helppo rata. Et usein sellaisillakin radoilla kuitenkin suunnistuksellakin tulee ihan selkeitä eroja ja lajiin kuitenkin kuuluu myös se fyysinen puoli. Niin kaikenlaisille radoille on paikkansa mun mielestä. Ainakin hyville radoille. No joo, tää oli tosi selkeä rasti, kun tää just mäen reuna oli niin selvä ja sitten kaikki oli tulossa tuohon samalle rastille, ensimmäinen yhteinen rasti, niin sen näki kyllä selvästi, että kaikki tulee nyt tänne. Sitten vaan suunta kohti seuraavaa ja jotenkin teki tässä mieli vähän ohitella porukkaa, niin meni tässä vähän sivussa ja eihän se nyt sillä lailla toimi, että kun muut menee sitä optimaalista juoksureittiä, niin ei sitä sivussa juoksemalla mitään ohi pääse. Mutta tässä oli tämä väli ensimmäinen oleellinen kohde, jonka halusin nähdä. Tämä mäki. Ja sitten mä haluaisin osua tuohon keskelle tuota seuraavaa mäkeä, koska tuo rasti on vähän tommonen, että tuolla on niinku periaatteessa mahdollista tehdä semmoinen samaistusvirhe. Eli kun rasti on tuolla sitten mäenkumpareitten välissä ja sitten on samanlaisia mäkien väliä sekä oikealla että vasemmalla, niin mä halusin, että mä oon tässä niinku ihan tarkalleen viivalla, että sitten kun mä menen eteenpäin, niin mä voin olla varma, että se rasti on siinä mäkien välissä, mihin mä menen. Ja no mä olinkin oikeastaan ihan niin kuin menossa hyvin, mutta sitten kun toi letka oli vähän tuolla enemmän oikealla ja sitten mä jotenkin ajauduin vähän sinne letkaa päin, niin tuli tuonne pieni koukku tuohon viivaan, mutta onneksi oli kaikilla sama rasti tässä ja kaikki löysi sen sujuvasti, niin ei ehtinyt suunta kääntymään liikaa. Sitten tosi selkeän näköinen rastiväli, että toi tosi tommonen iso mäki, tai nyt eipä siinä ole kuin 2 normaalia käyrää, että ei se ehkä olekaan niin iso. On vaan niin paljon noita apukäyriä tossa, että näyttää paljon isommalta kartalla. Ja no ajattelin, että ainakaan tonne vihreisiin en halua juuttua, että kierrän täältä ihan kunnolla vasemmalta. Siinä on muuten Pohjolan Lauri just mun eellä ja se on julkaissut jo tästä treenistä selostetun video ja oli kyllä ihan hyvä video. Kannattaa käydä sekin katsomassa, jos jää vielä epäselvyyttä, että millainen reeni oli. Mutta joo, tossa mä jotenkin en tajunnut, että oltiin noin keskellä tota mäkeä. Mä luulin olevani paljon enemmän vasemmalla, että pitäisi kääntää vielä vähän oikealle rastille, mutta onneksi tossa oli muuta porukkaa ja ne kävi poimimassa sen rastin, niin pelasti siinä mutkin samalla. Olin tosiaan ihan Laurin peesissä siinä ja sit vähän oli itse menossa rastista ohi, niin jäin tossa pikkasen lisää, mutta sit katsoin, että nyt ei muuten kukaan lähdössä oikeaan suuntaan mun kannalta.
Otin vaan ihan omaan kompassisuunnan tässä ja niin kuin kartaltakin näkyy, niin hajontaahan tässä on, niin se selittää hyvin pitkälti sitä, miksi kukaan muu ei lähtenyt samaan suuntaan. Mä en nähnyt tällä välillä mitään syytä, miksi lähtisi kiertelemään, niin no, olisi tuosta voinut tietenkin hyödyntää tätä polkua tuossa vasemmalla pikkasen ja sieltä vähän seuraavaa mäkeä kiertää vasemmalta, mutta enpä tiedä, olisiko ollut yhtään nopeampi. Tässä on aika selkeä tämä mäkimuoto. Sitten mä yritän tuolta, kun lasken tästä mäeltä tonne, niin vähän niin kuin hahmottaa tuota satulakohtaa tuossa just oikeastaan tässä ja ihan hyvissä taisi tästä hahmottuakin. Vähän päätäkin pyörittelin tossa, mutta no videolta se ei näy, kun videolla näkyy pikkasen ehkä kapeampi valokeila, mitä tuolla oikeasti itse näkee. Tässä oli reenialussa oikeastaan aika valoisaa jopa, että jos ei muilla olisi ollut lamppuja päällä, niin olisi voinut mennä ilman lamppuakin varmaan vähän alkumatkassa, mutta no, lampu kun laittaa päälle, niin näkökeila tietenkin kapenee heti. Mutta sieltähän se Väinökin painoi vasemmalta tähän rastille, että ihan hyvä se oli tuolta vähän vasemmaltakin. Samoihin aikoihin lähdettiin edelliseltä ja samoihin aikoihin ollaan nyt tässä. Et olisi sitä voinut letkaakin tuossa seurailla ja lopputulos olisi ollut ihan sama. Ehkä toi mun rastivälin loppu ei ollut ihan optimaalinen, kun vähän tuli noin puskat tuossa vastaan, niin joutui niitä kiertämään. Tossa kun katsoo tätä kepsiä tarkemmin, niin voi huomata, että aika moni kävi oikeastaan kaikkien hajontojen kautta. Et siinä ei niinku ollut välttämättä se oma suunta ihan viimeisen päälle koko aika sit hallinnassa. Ja no, nyt mulla on mahdollisuus sitten hyödyntää sitä, että mähän olin aika kaukana niinku kärjestä. Kärki on edelleen kaukana ja sitten tuossa toi vähän tommonen pääjoukko. Oli senkin aika lailla hännillä tossa ensimmäisten hajontojen jälkeen. En tiedä miksi, koska mä menin ne ihan ok hyvin kuitenkin. No ehkä sitä kakkosta vähän koukkasin, niin siinä meni nyt jonkin verran ylimääräistä aikaa, mutta joo, tässä olisi mahdollisuus vähän se korjailla tilannetta. Mulla kävi ihan pienen hetken mielessä, katsoin tätä väliä, että tuoltahan voisi kiertää oikealta polkua ja peltoa pitkin, mutta sitten kun uudestaan vilkasin, niin huomasin, että tostahan menee ihan suoraakin tommonen aika lailla hyvä väylä, että tosta just äsken menin noitte vähän tiheämpien mäkien välistä ja sitten tuolla suoraan eessäpäin on tommonen vaaleakeltainen aukko taas tiheiden mäkien välissä. Mutta varmasti jos niinku yhtään vähemmän, jos olisi vaikka Jukolan viesti tässä maastossa ja vähän vähemmällä suunnistuskokemuksella lähti suunnistaan, niin toi kierto tuolta oikealta polkua pitkin olisi varmaan ihan jopa hyvä valinta. Että kyllä niitä kannattaa ainakin joka kerta niin kuin edes pikaisesti harkita, että varsinkin kun suomalaisilla suunnistajilla on varmasti enemmän sellaista, että ei oikeastaan huomata niitä hyviä kiertoja sen takia, koska Suomessa ollaan totuttu siihen, että aina voi mennä suoraan ja se on aina ihan ok. Sitten taas monissa muissa maissa niin suoraan ei ole oikeastaan edes vaihtoehto. Että siellä on vaikka niin isoja mäkiä tai niin tiheitä puskeja, että muiden maiden suunnistajat paljon herkemmin näkee niitä isompiakin kiertovaihtoehtoja. Niin ehkä suomalaisena suunnistajana, varsinkin silloin kun on jossain vaikka ulkomailla suunnistamassa, niin oikeasti keskittyy siihen, että katsoo, että onko niin kuin nähnyt kaikki järkevät reitinvalintavaihtoehdot. Ja kyllä ihan Suomessakin, Varsinais-Suomen avokalliomaastoissakin, niin kyllä siellä on niitä hyviä kiertovalintoja aina tarjolla. Ja että ei se väärin ole ottaa tietä pitkin
nopeampaa reitinvalintaa, joka on vielä helpompi suunnistaakin. No, sitten taas semmonen väli, kun reitinvalintaa tarjotaan ja nyt sitten ajattelin jopa tarttua tuohon kiertoon, että tässä se oli kuitenkin, tässä se on mun mielestä jopa ihan järkevää. Katsotaan nyt mitä tapahtuu, mutta joo, se nähdään kohta. Mä oon huomannut, että aika paljon enemmän tulee katselukertoja näille metsäsuunnistusvideoille ja leirillä eräs henkilö antoi tämmöisen idean tuommoisesta paidasta. Too Smart for Sprint Orienteering. Siinä on kaikille sprinttivihaa ja metsärakastajille T-paita tai huppari. Linkki paitaan löytyy videon kuvauksesta ja siellä mun kaupassa on nyt viikon loppuun asti alennukset käynnissä, niin nyt on hyvä aika sitten hankkia vähän suunnistuspaitaa tai vaikka tietovisapeliä. Mutta joo, tällä välillä ajattelin se asian sillä lailla, että tuolla suoraan kun menee, niin pitää oikeastaan mennä niinku, no vähintään yhden tollasen vähän tiheämmän mäen yli, tai sitten kiertää se tollaista hiekkasta polkua sen läpi. Ja sitten jos ihan suoraan menee, niin tulee pari tollaista muutakin tiheikkömäkeä. Ja sitten kun tänne vasemmalle kun lähtee tätä tietä, niin tämä tie on tämmöinen oikeasti kovapohjainen. Et kun täällä monesti polut on sellaisia tosi hiekkasia ja hitaita, niin tämä oli kovapohjainen tie, joka sitten nopeuttaa sitä vauhtia huomattavasti enemmän. Ja sitten mulla oli myös kokemus sieltä edellisviikonlopun kisoista, että nämä tämmöiset pikkupolut täällä on yleensä ihan jees, että nämä ei ole niin hiekkasia kuin nuo isot polut. Eli todennäköisesti aika vauhikasta tietä ja polkua olisi tarjolla koko kierrolle. Ja sitten tämä kierto, nämä tiet ja polut menee oikeastaan rastilta rastille, että ei tarvitse niinku taistella minkään puskan läpi edes sinne tielle. No tässä oli tämmönen vähän syvempi lätäkkö, että oli jopa vähän vaikea löytää tää polkukin. Mulla oli siellä keskimatkan kisassa, oli lähtö tossa. Ja silloin mä en löytänyt just tätä polkua. Nyt mä ajattelin, että nyt mä teen tämän homman paremmin. Nyt mä löydän sen polun, koska nyt mun oli nimenomaan tarkoitus juosta tätä polkua pitkin. Ja kyllähän se sieltä löytyi, kun tiesi, että se ei ollut vielä se, mitä lähdin siinä keskimatkan kisassa. Ja siitä kisasta, mistä puhun, niin siitä tosiaan video löytyy kanavalta. Se oli semmonen kuin Portugal O Meeting Gold VRE Midle tai joku vastaava. Mut se ensimmäinen pommin keskimatkan kisa. Toisesta keskimatkasta ei vielä video ole, mutta sekin on tulossa. Kyllä tänne pari muutakin lähti tiekierrolle. Taisi olla Syrjäläisen Arttu tuossa ihan takana ja joku sininen pallukka tuolla puolen minuutin päässä perässä. Mutta kuitenkin suuri osa mennyt tuolta suoraan. Ja otin tuosta Liveloksista vertailun Meijereenin nopeimpaa suoraan meni ja en nyt muista kuka oli, mutta ihan samaa vauhtia käytännössä molemmat tultiin ja no siitä voi sitten miettiä, että kumpi on varmempi reitin valinta. Onko se tämä polkukierto, jonka pystyy tekemään joka kerta ihan yhtä hyvin vai sitten se, että lähtee tonne suoraan seikkailemaan ja siinä oli vertailussa tosiaan se, joka meni nopeinta vauhtia sieltä ja sillä oli niinku sama aika. Eli suuri osa, jotka meni suoraan, niin hävisi mulle tällä välillä. Eli siitä voidaan todeta, että oli kyllä hyvä reitin valinta. Ja tosiaan, jos itsekin kiinnostaa tollaiset analyysit omista suorituksista, niin Livelox-tilauksesta saato 10% alennuksen koodilla Otto10. Tässä oli suunnitelmana, että alkuun vaan hyvä suunta tähän niin kuin määhuipu kulmille ja sitten mä aloin näkemään vähän niin kuin määhuippua vasemmalla ja sitten jotenkin hahmotin, että tässä on tää pienten tiheikköjen väliikin tässä ja että nyt muuten varmaan joku hajontarasti, kun porukka vaan jatkaa tonne oikealle, että mun rasti pitäisi olla aika lailla näillä nurkilla. Alkoi vähän epäilyttää, kun ei mennyt löytyä, mutta siinähän se oli puskan takana. Mutta joo, niin kuin
nyt ei jälkikäteen tiedetään, niin siinähän toi vähän niin kuin kakkosletka vaan pummasi tota rastia ja päästiin sitten Artun kanssa siitä tähän 3- ja 4-sijoille. Tuolla eessä vielä kaukana porukkaa. Vähän tuossa Arskan kanssa jotain spekuloitiin, että oliko kärki, joka pummasi. Ja ehkä vähän niin kuin luultiin, että voitaisiin olla jopa kärjessä tässä vaiheessa, mutta Pauli ja Matias on karannut jo ajat sitten. Ne on vaan niin kaukana, että ei edes lamppuja näy isolla aukollakaan. Yli puolen minuutin päässä toi taitaa olla puolen minuutin häntä tossa. Yleensä ainakin yritän näihin laittaa puoli minuuttia, missä on monta viivaa samalla kartalla, ettei mene ihan tukkoon, mutta aina sitä ei tietenkään muista säätää. Tässä halusi päästä sillai suht äkkiä tonne polulle, kun tiesi, että toi polku ottaa semmonen hyvä polku. Ja tuossa metän puolella oli tossa kohti vähän sellaista aluskasvillisuutta. No tässä oli vähän ehkä huono homma, että pysyy tuolla polulla noin pitkään, että tuolta nopeimmat väliajat oltiin tehty sillä, että oltiin menty tuolta tuo keltaisen supaa vasemmalta puolelta, että se suppa oli niin jotenkin märkä ja risuune. Että joku ehkä pari sekuntia nopeampi olisi ollut vaan lähteä polulta jo vähän aikaisemmin. Mutta ihan sujuvasti tää rasti tästä löytyi, että toi aukon kulma oli ihan selkeä. Sitten tossa oli toi tommonen ruskeiden pisteiden jono, en mä tiedä mikä se on nimeltään, mutta joku tommonen kuiva oja se ainakin tässä tapauksessa oli. No sitten on tämmönen vähän ikävä rasti. Mä en tykkää näistä yhtään tässä näissä maastoissa. Aina tulee ongelmia näissä, kun pitää mennä tällainen 15 tuolla se vähän tiheämmää yli ja siellä takarinteestä löytää joku notko tai vastaava, niin nämä menee niinku, näissä on aina semmoinen pieni pelko, että mitä tapahtuu ja nyt varsinkin yöllä, niin kyllä kuumotti vähän tää rastia. No tossa oli ihan hyvä letki tuolla mun takana. En mä tiedä suunnistamassa vai peesailemassa, mutta no ehkä ne näki, että kuka sillä kärjessä vetää, niin kannattaa ehkä itsekin vähän suunnistaa, mutta joo, tässä oli kyllä, tässä pää pyöri kuin pöllöllä, kun ei ollut taas niin kuin minkäänlaista varmuutta, että millaisessa kulmassa sitä puskan läpi lopulta tultiikaan. Ja sieltä se lippu löytyi lopulta, että ei tullut siitä sellaista pummia, mitä vähän pelkäsi. No nyt on hyvin mielenkiintoinen reenin ehkä kiinnostavin tämmönen yksittäinen hajonta. Siis tossa oli, no ensinnäkin niin noin 2 perimmäistä rastia, noihan on niinku sama rastipiste, mutta vain vierekkäisissä notkoissa. Vähän niinku se joku, mikähän rasti se oli, joku ehkä 4 tai joku, missä mä ajattelin, että pitää mennä niinku aivan suoraan, että ei mene väärään rakoon. Ja nyt tossa on vielä semmonen ongelma, että siinä on molemmissa tollassa rastilippu. Mutta joo, tässä mä jotenkin ajattelin, että mä menen tänne niinku valkoisen metän reunaan. No, niin kuin kartalta näkyy, niin mä olin aika keskellä tota valkoista mettää. Et mä en ihan tulkinnut oikein tossa mä juoksin vahingossa yhden hajontarastin läpikin. Mä näin, että siinä oli rasti, mutta silti mä en niinku jotenkin rekisteröinyt sitä, että ainut mahdollinen rastipiste olisi toi kumpare. Että mä oon liian oikealle menossa, jos mä menen tänne. Mä en sitä tajunnut. No mä ajattelin, että mä tuun valkoisen metän reunasta vaan tonne määrinteeseen, niin rastihan pitäisi olla aika lailla. Siinä sitten mä mietin, että miksi ihmeessä mä oon tämmöisen kumpareen päällä. No mä olin ihan liian oikealla tossa. Siinä tuli vähän ikävä koukku. Ja no, ei tainnut oikeastaan kukaan mennä tonne vasemman puolen notkorastiin. Et siis voisi noissa krepeissä varmaan jotkut koodit, mutta niitä on kyllä niin surkea katsella. Sieltä pitäisi ottaa sitä kiinni ja vähän käännellä ja kaivella, että löytyisi, niin ymmärtää kyllä ihan hyvin, että 2 ihan samanlaista rastipistettä ja koko porukka menee suunnilleen oikeaan suuntaan. No Arttu nyt menee tuolla
jonkin verran eellä ja muu porukka edelleen tossa mun takana. Tässä oli tommonen jotenkin vähän samanlainen kohta kuin tuo edellinen rasti, että aika tällaista yöllä epäselvää aluetta ja piti ihan kurkkia tonne oikealle ihan hulluna, että tunnisti to pienen apukäyräsupaan sieltä ja näin tuon kumpareenkin tossa pienen kumpareen sen jälkeen niin osasi sitten siitä kääntää sopivasti tonne vasemmalle päin, että Arttu koukkasi vähän enemmän oikealta, niin sain siinä sitten Arttua kiinni aika mukavasti. Niin nyt on oikeastaan melko sama tilanne kuin ennen mun edellistä virhettä, paitsi että kärki on ehkä taas pikkasen kauempana. Kepsistä näkyy, että kärki lähti kiertää seuraavaa mäkeä tuolta vasemmalta aika paljon. Ja kyllä tää jotenkin maasto vähän sinne päin ajoikin, että aika herkästi lähti sitä kiertämään, mutta kyllähän tossa nyt olisi ehkä voinut mennä jopa ihan viivasuoraakin, koska ei toi yhden käyrän nousu nyt niin pahaa täällä ole, että se kun on tämmönen nopea kulkukelpoisuus, niin se yhden käyrän kyllä polkaisee ylös aika näppärästi. Mä halusin kuitenkin takaisin tuohon pienelle polulle ja tossa eellä näkyy toi pieni tiheikkä kuoppa, niin siitä tiesi, että pitää vähän kääntää vielä oikealle. Oli pieni lätäkkö taas tossa tiellä, mutta sieltä se polku löytyi ja kartalla näyttää kyllä tosi selvältä tää rasti, että polun vieressä vaan tommonen pistekumpare, että ei voi olla mitään ongelmaa ja vielä jotain tuollaista käyrämuotoa tuolla oikeallakin. Sain ehkä taas ihan pikkasen Arttua kiinni tällä, että tulin tähän polulle vähän sujuvammin ja sit katsoin, että Arttu lähti kääntyy tonne vasemmalle ja mietin, että missä ihmeessä se rasti on. Pitäisi varmaan näkyä jotain, mutta siellähän se oli. Oli kyllä lopulta tosi vaikea rasti. No sitten on tommonen tiheikkö pusikko mäki tossa eessä, mihin ei todellakaan halua jäädä jumiin, niin ajattelin, että menen tuolta ihan kunnolla kierrän tuolta oikealta iso, todennäköisesti hyvin hiekkaisen polun kautta. Vaikka tuolta nyt periaatteessa voisi melko läheltä viivaa päästä aika sujuvastikin läpi, niin se on kuitenkin sen verran iso riski, ja varsinkin nyt yöllä, kun ei näe niin hyvin, niin on vielä vaikeampi ennakoida, että mistä ne väylät noitten puskien läpi löytyisi. No kaikki muutkin lähti tästä samasta porukasta samalle reitille, ja tässä ehkä taas pikkasen suoremmin meni niin kuin Arttu, niin pääsin tuohon rinnalle ja noin nyt ihan näköjään ohi asti. Olisi taas hajontaa tarjolla ja no eihän sitä suunnistaessa taaskaan tietoa ollut, mutta ihan niinku mehukas tämmönen loppuratkaisujen paikka tähän reeniin. Et vielä yksi hajontarasti ja sitten yksi yhteinen ja maali. Tässä olisi periaatteessa voinut kyllä kääntää polulta jo heti ton puskan jälkeen, että olisi säästänyt vähän matkaa ja ei tässä polulla nyt niin nopea juosta kuin sen verran hiekkasta, mutta mentiin tuohon risteykseen asti ja nyt vaan sitten hyvällä suunnalla ja pitäisi jotenkin haistella mäkeä, tiheikkömäkeä tuolla vasemmalla ja tietenkin toivo, että näkisin myös noita pieniä vihreitä palloja, joita myös puiksi kutsutaan. Tuossa vasemmalla on 2 sellaista ja ne on ollut täällä niin hyvin selkeitä kohteita, että varmaan päivällä olisi nähnyt ne jo tosi kaukaa ja yöllä tietenkin vähän eri asia. Mutta kyllä mä niitä tonne vasemmalle vilkasin ja taisin jotain nähdäkin, mutta se mikä täältä nyt löytyi oikeastaan vähän yllättäen oli tää tämmönen ruskeiden pisteiden jono, mikä ihme toi karttamerkin nimi nyt sitten onkaan. Se tuli jopa vähän yllättäen, että mä en ollut sitä ennakoinut ollenkaan. Sitten se tuli vasta, niin tajusin, että tämähän on ihan hyvä kohde, että nyt ollaan viivalla. Ja sitten tuossa vasemmalla oli toi pieni notko, jonka jälkeen toi
tiheikkö, niin ne oli tossa just vasemmalla, näin ne hyvin. Ja sitten tää rasti suppa alkoikin jo paistaa sieltä puskan takaa, niin tää meni ihan sujuvasti. Ja jos joku on kepsiä seurannut sillä yleisellä tasolla, niin kärkimiehetkin on vähän ehkä sekaisin nyt tällä hetkellä, että nyt tässä ollaankin jo ihan kärkitaistelussa. Ja edelleenkään mä en tiennyt, että ne oli ollut tuolla eellä, niin mä vaan katsoin, että miten ihmeessä tosta jotkut päässyt tuohon mun eelle, että on kyllä ollut joku härskihajonta tai jotain, tai joku ihan hullu loppukiri. Ne olikin vaan ne jätkät, jotka oli ollut jo valmiiksi eellä. Mutta maalissa vasta oikeastaan kun liveloksin katoin, niin huomasin, että ne oli ollut ihan selkeästi eellä jo. No mutta tässä oli ihan kompassisuunta ja sitten vaan tähän 2 huipun väliin niin sanotusti. Ja sitten seuraavaa tätä oikealla puolella olevaa rinnettä ja rastin pitäisi tulla vastaan. Ja noi kärkikaveritkin sitten koukkas tuolta jostain vasemmalta siihen eteen. Mutta ne lähti kyllä tehdä kiriin ihan eri jalalla kuin meikäläinen. Katoin vaan tässä jo alussa, että menee muuten aika tällainen rinteen suuntaisesti, että pitää varmaan alkaa kohta kääntämään vähän tonne oikealle päin, että en mä halua toista huippua kertaa vasemmalta. Ja sitten Syriläisen Laurikin 3. yötreeniputke, jossa se ohittaa mut matkalla viimeiseltä rastilta maali. Yksi oli siellä syksyllä oli seuraleirillä semmonen yhteislähtöyöreeni siinä. Ja sitten oli samalla leirillä oli joku Hesa yökuppi, siinä tapahtui sama ja nyt 3. putke. Aina sama kaveri tulee jostain sieltä ohi. Mutta oli ihan hyvä, että meni vähän suorempaa lopuun, kun oli tosiaan ihan eri vauhti kuin noilla, mutta pidin tässä asemia niin ihan kohtalaisesti. Oli kyllä tosi hauska reeni ja mukava maasto ja hyvä kartta, niin mikäs siinä. Seuraavaan videoon, moro!